ammu. Ah, sieltä on vielä kyllä. Mennään. Faktis Marines, emme tarvita shotgunia, ei ne saa muutenkaan ampua. Ah, no niin, Mika, mene sillä yksin. Goin. No niin, chat. Loppereis. Kuole nyt saatana! Minun reitti! Chopperi. Me kuoli. Eikö jos ajas sen... Mitäs täällä? Räpätään. Jones, ai me kuoli! Liikku sitä kunnon. Aja. Me kuoli. Ui vittu, me kuoli. Me kuoli. Mäkin on täältä sisään tulossa. Ai me kuoli. Miika vaan juoksee tuolta. Hitto, me tykkää tästä biisistä, mikä tässä on taustalla. Tääks hyvä biisi. Mitä vapahtu? Ai mitä heillä? Mitä? Se vaan kuoli. Antso vaan juoksi, että se kuoli. Siis mie Riku tapoit siihen miut. Ihan on mieleen, että se on kuullut. Eikö se Miikala toi ja mä katsot toi Antsa, kun Antsa nyt Master Chief. Ripa ei händlänny. Se pistoli ei ammu täs lujaa muistahan kuulun nyt se. Purkukakki! Oh. Ui pyrsi, siellä on noita. Purkukakki. Mikä vittu se on? Se... ei mennä yksityiskohtiin äijät. Turha kysyy, ai niin joo, nääs. Nyt tulee. Kertoi kuolee. Heittele sitä tykkiä vaan. Erkka ei kannata heitellä tykkiä kohtaan. Vitsi, mie vihaa elämää, kun nää tulee siihen. Hei, täällä on mun ruumis, kattikaa sitä. We are here! Se on se sun kaveri. Ei mitä. Onks täällä kolme jo tykkiä? Onks Erkal tykki? Oh. Erikulla. Meillä on Master Chief, kuka ei mennään sinne, mennään eteenpäin vaan. Ei, ei. Kuka hettyy? Ai mie kuolin! Ei vaan ku... Sä et ymmärrä miksi on puolella. Kyllä mie tiiä, mut me tää vaan huuru. Niin. Ripu papi pipi pupi pupi papi! Mikä vittu se sellanen on? Mitä? Api papi napupata. Herra Joona kerää. Apu papi napupata. Kukua Suomea, ei... Me kuoli. Mie kuoli. Tää on kyllähän vittu epätarkka kielä, kaverit pikkasen. Väistäkääpä herrat tykkijäbät. Oikealta ohi, on se melkoinen. Tykki. Tää on hyvä, kun ihminen menee tossa. Oottakaa! Go for it! Ambush! Mie kuole! Myöstikat! Mie kuoli kaa. Niillä on turretti kans tossa. Oho, miekin kuoli. Antsu, sä oti ainut! No niin, sit vaan hoitakaa se pommi siitä. Mihin se pommi meni? Mitä sit tapahtu? Mie arvasin se, että vaikka se heti tuota. Mie miettelin, mitä sit tapahtu? Voin ainakin tulla juttelee. Ehkä tehdä sellain. Häh? Hello. Oh no! Oh no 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 no! Mä olisin sen tappoja! Joku muuten sai mun tuntakilli siinä. Siis killioneeri! Raskaa vaan sinne hissiin. Mä saadaan paakkaan, kun näette, mistä ajaa tässä storissa. Ron! Ron! Juoskaa. No hitto, tässä ei oo sprintti. Mä oon par time. Hyppikää, hyppikää. Aktivoi se maikki vaan, aktivoi se. Ei onnistu. Nooo! Ojas! What? Oliks se 19 minuuttia? 20 minuuttia. Rip. Vai 20? 20 minuuttia. Mennään aika tiukalla. Ei, kyllä me heitä sitten. Ei, ei mennyt. Part time 20 minutes. Saatiin vaan se. Nice. Toivottavasti skorekin. Myös vissi saanut. Voisko toi äkkiä mennä? Voisko se lopettaa toi aikaa? Come on! Yes. Noni, yes. Niin me pitäis mennä. Tuolla on vielä yks tankkiä. What the shit? Chopperi! On sillalla Vartoki, tulkaa tonne. Tää sillalle. Vartoki yppäs pois! Antakaa Chopperi olla nyt vaan tänne. Ai täällä on vielä tää freitti, vielä oli toisessa. Joo, vaan vasku! Okei, hyvä, turretti meni. Aami kuori!
saa hoitaa. I'm getting in. No siinä. Tulkaa tykittääksikö? Mulle kansa oikeesti tän yhden kyyissä! Tässä on partaan 15 minuuttia. Yeah, let's go, fuck it. 2000 campaign or place medals. Okay. Me kuole. Varo Antsa! Joo. Oh my. Mie kuoli! I can handle myself. Mut stikatti just. The gate. Niin. Open the gate. Yeah! Vitsi! Oi joo, okei. Me kuoli. Joku stikkas miu! Hyvä spawnaus. Tää on kova ampuja. Tää miumarina ampuu miuko. Ei, mie kuoli! Mie voin ampua, mulla on sinko kans. Vitsi! Mun marine otti mun monkoosen. Antti, se varmaan saat hoidettu sitä, jos se saat, niin vielä hän vetää tuonne. Niin päästään eteenpäin. Ei oo näkökenttää siihen. Tuhoutuu. Siellä on kaksi jätkää sisällä, hoitkaa sen. Hyvä. It's gonna blow! Nyt mennään. Eli se aikoo imee, ei ku... Antti Valle on ihan paljon liikaa. Ei toi sun mitään. Täällä headquarterissa joku on tuolla vittiin. Niin ne on tullut, tai siis niitä aluksia. Älä, nyt tulee tää Floodi Cruiseri. Nyt tulee Floodi alus. Näyttää tosi herkulliselta. Ripuli alus lentää vaan yli. Flood. Näyttää siltä, että olisi ihan paskalle, kun tää alus. Jep. Worse. Maisti muista. Mie tarvii haudinkoja, kun tulet sen haudinkoja. Oh, sori! Ai! Hei, nää on näitä isoikörillä, että nää on hauskoja. Joo. Nää on persästä. Oi ei, tässä on isoikörillä kanssa. He kuoli omaa naattyyyy. Toisse. Me heitin yhteen niistä kuitenkin jossa, kaksi paikkerikin. Me oltiin joukkueen puolella. Ei jau. Vri. Me haluaa kolmosessa. Että tää menis helposti tää peli yhteen iltaan. Älä. Tää voi vaan loikkii läpi. Niin, ja minä osaan sen hyvin. Hello, bro. Välillä kuseen. Oh! Oh shit. It's all good. Ai niin, ja meidän pitää ruveta toi. Go on. Oh no. Tuolla on kaveri tingokaa. Me kuoltiin. Oh, no. Miika! No, no, se vaan no, niinku asetti siihen niinku ammuttamaan. Joo. Yritän. Rapid lift. Oh, no niin lähtee. Kaveri vaan juoksi edin läpi, kun sillä olisi niinku kaikki turva siinä, mutta kaveri vaan tulee sieltä. Kaveri ei paljon kiinnosta. Aaaa, imekää kyrsää! Sillä on hampi kyrsää. Vittu kyrsää! Watch out! Watch out! Me kuoli! Mie löin! Me kuoli! Aaaa, nyt on yks enää hengissä! Oh shit! Oh shit! Eihän tää mennä uudestaan. Just paunasi ennen kuin... Tässä on paunasi ennen kuin huolta.